Elina Gustafsson. Me ollaan täällä Tampereen nyrkkeilyn jonkisarpikehdossa Nääshallilla. Ja vähän Tammer-turnauksesta ollaan keskustelemassa. Tämä on sun eka Tammer-turnaus, mikä nyt lähtee tässä marraskuussa. Joo, kyllä. Neitsyys lähtee Tammer-turnauksen osalta. Tosi hienoa ja odotan innolla, että pääsee astuu Tammer-turnauksen kehään. Tosi suuri kunnia, todella mahtavaa. Ja sitten vielä kotiseuran kisat, järjestämät kisat, niin todella mahtavaa. Tuossa kun katsottiin tuota osallistujalistaa, niin ei ilmeisesti ollut hirveän tuttuja nimiä. Muuttaako tämä saksalainen? Joo, sen saksalaisen kävin ottelemassa viikonloppuna. Ja muuten ei ole kauhean tuttuja. Ne italialaiset mä tiedän silleen näöltä, mutta en ole koskaan otellut niiden kanssa. Ja muuten sitten tiedän, että katsotaan, tulee varmaan hyvät turpajaiset. Mites sä vähän viittasit, että saksalaisen kanssa vissiin toisellakin on sen verran avoin taktiikka, että vissiin lyömään pääsee huolellisesti? Joo, kyllä varmasti tulee lyöntirikkaat. Mun ottelut on yleensäkin aika lyöntirikkaita, että mä tykkään kyllä paljon lyödä ja, katsotaan millain käy. Että italialaiset, ne on kovapäisiä lyömään, että niittäkään varmaan pääsee taistelee kyllä. Kyllä. Sä olet ollut tässä nyt viimeisen vuoden ajan esillä muistakin asioista kuin nyrkkeilystä, ja sillä tavalla monilla ihmisillä on sinusta varmaan keskimääräistä paljon rohkeampi mielikuva. Onko se sulle ollut aina ihan itsestäänselvä asia, että sä haluat puhua tai olla esillä muistakin asioista kuin vaan nyrkkeilijä Elina Gustafssonin? Joo, no siis mä oon saanut hirveästi kommenttia siitä, että ihanan rohkea olen ja näin. Ja se tulee mun niin luontaisesti, että mä vaan meen ja teen. Että en mä oo sitä oikeastaan ajatellut sen enempää, vaan että mulla on vaan se oikea tunne siitä, että näin täytyy tehdä ja seisoo selkä suoraan tämän asian takana ja olla out and proud. Kyllä. Sen verran historiasta tiedän, että mehän ollaan käyty siis samaa yläastetta aikana, Länsi-Poria, mutta mä en ikään kuin erotellut. Sä sait vissiin muutaman kerran lähtöä sieltä. Joo, se voi olla, että oli aika villi nuoruus ja on ollut aika villi tapaus, että en ole mitään pahaa koskaan sen suuremmin tehnyt, mutta sitä energiaa on ollut vaan niin paljon, että sitä on vähän kaikki nuoruuden tyhmyyksiä tullut tehtyä ja koitettu tosi paljon rajoja ja menty rajojen ylikin ihan helposti. Ja mutta nyt kun saa kaiken energian pistää just sinne, mikä on sun intohimo ja mistä tiedät, että tää on nyt se juttu, niin jos olisi löytynyt se vähän aikaisempaa nuoren, niin tietää mihin sen kaiken energia pistää, niin olisi varmaan voinut mennä vähän eri tavalla toi nuoruus, mutta aikas ja paikkas kaikella. Eli urheiluklisettä käyttääkseni, niin voi sanoa, että nyrkkeily pelasti sun elämän tietyllä tavalla. No tietyllä tavalla joo, se antoi mulle kyllä sen punaisen langan, että mistä sain napattua kiinni, että nyt mä tiedän, mitä mä tuun tekemään ja mitä mun kuuluu tehdä, mikä on mun intohimo. Okei, kiitoksia. Kiitos.